epäillään petosta. Saat tukia tuosta rullatuolista, vaikka meillä on videolla, hän kävelee. Olkoon enää 2 minuuttia auki! Ei jumala! Ihmisellä on muka ajattelevat aivot, jotka ajattelee. Mä oon kuullut koskaan sellaisesta ihmisen aivot ajattelee. Something's wrong. Katsokaa nyt siirrotun palapelihyvitystä. Meneekö putkeen? Meneekö putkeen? Meneekö putkeen? Meneekö putkeen? Ei vittu tää on pahaa. Ihan saatana pahaa. Ei tämmöstä tuu millekään. Ei helvetti tää on pahaa. Ei saatana. Ei tätä syö hetkenkään. Nyt meni 2 vuotta. Nyt meni nää. Nyt meni. Mummon muusi meni pilalle. Ei voi syödä. Ihan saatana pahaa. Älkää ostako tätä mummon muusia. Viimeiset rahat meni tällaiseen. Ostin tällaiseen. Mitähän meni meikäläisestä viimeiset rahat, mitä oli valituusia. Miten tällä voidaan kuoria omena? Ei mun mielestä kuori kovin hyvin tällä. Kyllä tällä niin jotenkin saa sen kuorittua. Tai kun taustalla kuuluu petkoneen. Henkee! Kui saatana! Mä en löydä mun tänne. Mä tästä menen tästä. Menen tästä.